Morjesta päivää, täällä on Reino ja nyt on Runebergin päivä ja ulkoilupäivä luvassa. Nyt on tarkoitus ihan semmonen kunnon pitkä lenkki tehdä, että tänään on nyt aikaa, pitkästä aikaa siihen käyttää ja on toivottu, että tällä kanavalla näyttäisin Kuopion eri lähiöitä. Niin tässä tulee nyt aluksi Saarijärveä, sitten Männistön läpi mennään ja sitten vielä Kuopion satamaa. Niin tulee semmonen ihan kiva sightseeing tähän alkuun. Ja nyt ensin on tämmöistä luontopätkää ja sitten tosiaan tulee vähän sitä kaupunkiakin myös. Jaha, on näköjään vähän liukkautta havaittavissa. Tässä pitäisi tämmönen rinne selvitä alas. Mennään vähän tässä sivussa. Joo, no on liukasta. Ei se mitään, minä en kaadu ikinä. Tasapaino on täydellinen. No niin, rinteestä selvitty. Hyvä aloitus lenkille. Täällä on nyt pakkasta semmonen 8 astetta ja tuulee aika reippaasti. Et saattaa tässä vähän äänenlaatuunkin vaikuttaa se tuuli. Mutta toivottavasti siellä jotain kuuluu. Nyt tässä kun on tässä vähän puitten seassa, niin ei niin pahasti tuule, mutta tuolla aukeamalla sitten tuulee kyllä. Tässä on nyt tässä oikealla puolella, niin tämä on pitkä lampi. Ja tuossa menee moottoritie ihan vieressä. Sen pystyy tuolta moottoritieltä näkemäänkin tämän lammen. Niin pitkä lampi. Ja tässä on myös uimaranta. Sitten ja tässä ei ole mitään uimakoppeja eikä vessaa eikä mitään, mutta muuten periaatteessa voi käydä uimassa. Eli tässä on uimaranta. Tällä on hauska nimi. Tämä on Pitkälammen Mähötysranta nimeltään tämä. Sitten tässä ihan, olisiko 100 metriä matkaa, niin on toinen lampi. Ja se on se Saarijärvi. Se lampi nimeltään. Elikkä tuolla näkyy niin Saarijärvi. Vaikka se on lampi, niin sillä on jostain syystä semmonen nimi annettu. Tuossa on muuten hyppyri. Onpas hieno. Toinen, joo. Tässähän on ihan kunnon laskettelurataa. On itekin harrastanut laskettelua suksilla ja sitten lumilaudalla myös. Mutta joo, tässä on pieni lampi. En tiedä minkä takia se on Saarijärvi nimeltään. Mutta pikkusen jatkuu tuonne kulman taakse. Joo. No hiihtoladut tuossa menee näköjään, mutta kävellään tästä. Elikkä tämä on nyt sitä Saarijärveä. Minä oon täältä kuvannut aikaisemminkin kesällä videon pätkän. Kävellään tästä osittain samaa reittiä, mitä kuvasin silloin viime kerralla. Katsotaan miltä näyttää nyt talvella.
tämä Saarijärvi on itse asiassa aika iso kaupunginosa. Tässä on ihan A- ja B-osat. Ja täällä on ihan semmoista kaupunkialuettakin, mutta tässä on myös paljon tämmöistä luontoa. Eli tuolla on ihan tuo metsän takana, ihan tuossa kohta näkyy taloja tuossa, niin siellä on kerrostaloja. Ja heillä on ihan tässä niinku takapihalla tämmönen luontokohde. Tässä on näköjään jonkunlaista harvennusta tehty. Niin siellä rupeaa näkymään jo niitä taloja. Eli ihan tässä ihan lenkkipolut on niinku noilla asukkailla talon vieressä. Niin tässä jos asuu, niin ei ole kyllä tekosyytä sille, että ei voisi lähteä lenkkeilemään. Minä kuvasin tämän ihan saman kävelykohdan kesällä. Tälleen samalla tavalla pitkän pätkän tästä kun kävelin. Niin minäpä kokeilin, jos sais vähän leikattua sille, että näkyy nyt nämä molemmat vuodenajat tässä samassa vuorotelle. No ei täällä kylmä oo nyt, kun on tässä kävellyt jonkun aikaa, niin laitoin aika reippaasti päälle tavaraa, mutta on ihan jo hiki hieman. Liikuntaa muotona, niin kävelyhän on erittäin hyvää. Voi juostakin jos haluaa, mutta ei ole mikään pakko ajatella, että se, jos mietitään vaikka rasvan polttoa, että pitäisi just se juoksu olla. Ihan hyvin reipas kävely, ja varsinkin jos on vielä maastoinen kävely, niin kyllä siinä pallaa kaloreita. Tässä on nyt taas näitä taloja ihan tässä lenkkipolun vieressä. Niin ja hiihto, ajatelkaa hiihto latuukin, jos on vaan lunta kunnolla, niin näin lähellä kotia saattaa olla hiihtolatuu joillakin, niin voi hyvänen aika. Tämä on kyllä täällä Saarijärvellä hyvä puoli. Ja vaikka ei nyt ihan just näissä taloissa asus, niin vaikka tuolla pikkusen kauempana, niin ei se nyt ole paha, jos on semmonen 100 metrin kävely tähän lenkkipolulle. Ei tarvi autolla lähteä erikseen ajamaan ensin, että pääsee lenkkeilemään tai bussilla tai muulla. Tästäkin kävelykohdasta mulla on sitä kesämaisemaa myös, niin laitan sitä tähän väliin. Sitten tästä oikealle. Ja tästä Männistön päin nyt jatkuu tie suoraan jonkun matkaa. Mutta tässä tosiaan noiden talojen ympärillä, niin tässähän menee moneen suuntaan lenkkipolkuja. Tässä on sitten tämmönen pieni ulkotreenipaikka. Nykyään on vaikka mitään näitä, nyt tullut näitä
laite-treenipaikkoja, mutta itse toisaalta tykkään myös tämmöisistä. Et silloin kun itse on aloitellut treenaamaan aikoinaan, niin ei ole ollut muita kuin tämmöisiä. Ei ole ollut silloin niitä laitteita ja kaikkia hienouksia, niin on ihan omalla kehonpainolla pitänyt keksiä harjoituksia. Ja näitäkin on aika paljon siellä täällä. Ja saisi olla toki enemmänkin vielä. Siis ei tarvi hirveästi laittaa rahaa edes treenivälineisiin. Tämmönen setti 2 eri korkeudella tanko, niin tällä voi jo treenata tosi paljon. Tuolta on muuten tuolla on muutama tuommoinen punainen kerrostalo, niin sieltä on tosi hyvät näköalat tänne alas. Tässä nyt ei hahmota kun on täällä, mutta näkee puitten yli tuonne ihan järvelle päin tuolta. Mutta nyt käännytään tästä alaspäin. Ja en ole varma missä kohtaa tämä kaupungin osa nyt tarkalleen vaihtuu, mutta kohta ollaan Männistössä. Eli siinä oli se luonto-osio tältä päivältä ja nyt alkaa tulemaan sitten kaupunkimaisemaa enemmän tämä loppupätkä. Ei ole muuten hirveän paljon vielä tullut ihmisiä ja liikennettä vastaan, mutta eiköhän täällä ruppe olemaan. Tässä on nyt Männistön keskusta. Elikkä täällä on tuolla on baari, sitten on ruokakauppa tuolla. Tässä on sitten iso kerrostalo, kuten näkyy. Eipä tässä nyt oikeastaan sen ihmeellisempää. Ai niin, oliko tässä toinen baarikin vielä alhaalla? Ne on tärkeät, pitää 2 olla pienessä lähiössäkin. Väliäkö useampikin, mutta ainakin nuo 2 on. Joo, tuossa on baari auki lukee. Joo, sitten tuossa on liiketilaa tyhjänä. Katoin omalle PT-studiollekin itse asiassa kyselinkin alun perin, mutta oli aika kallis vuokra tuossa, niin en ottanut. Ja sitten myös tuo näyteikkuna homma nyt ei ehkä ole siihen minun homman niin sopiva. Särkiniemessä siis on nykyisin mulla PT-valmennusstudio. Minun toiselta kanavalta Reino Holopainen löytyy sitten näitä treeni- ja valmennusjuttuja. Pohjolan katu on tämä tässä. Eli tämä menee nyt tuonne keskustaa kohti. Siinä on junaa, rataa välissä ja sitten sinne satamaan päin on tarkoitus suunnistaa. Mutta täällä Männistössä ja sitten tuossa on Linnanpelto kaupungin osa myös vieressä, niin on jonkun verran vanhempia taloja myös. On ihan muutama semmonen puutalo vielä. Niin no näitä puretaan koko ajan ja rakennetaan uusia, mutta semmonen hyvin vanha kaupungin osa on tämä. Liekkö ensimmäinen lähiö jopa ja en tiedä pitääkö paikkansa, että olisi koko Kuopion kaupunki alkanut täältä Männistöstä ja sitten siirtynyt tuonne
päin, missä nykyään on keskusta. Ja sielläkin on muutamia tosi vanhoja taloja tuossa radan vieressä. Ne on varmaan noita entisiä ratatyöläisten rakennuksia. Ja mitä muutakin täällä nyt on saattanut olla. Tossa on yksi rakennus melkein romahtanut. Kommentoi muuten, onko kivaa tämmönen sightseeing. Minä nyt kuvaan tässä ihan reippaasti. En ole tainnut näin pitkää pätkää vielä kuvatakaan putkeen. Tuolla on sitten Kuopion vankila. Sitähän ei saa kuvata sen kummemmin. Varsinkaan droneilla niin ei saa lentää tässä vankilan läheisyydessä. Niiralan kulman talo. Ja tuolla on tuommoinen korkea iso kerrostalo, pitkä. Paljon asuntoja on tuossa. Tässä on sitä Linnanpellon lähi, jota lähtee tuonne päin. Tuosta Seripointilta on muuten tämä minun takiin niin tilannut. Firman logolla saa sieltä tilattua vaatteita. Mulla on tuossa logo ja sitten selässä. Selän puolella, ehkä en saa tää kameraa, mutta selässä iso logo myös. Tämmösiä saa tuolta. Ja no näitähän on sitten aika monta muutakin kyllä toki Kuopiossa, että tuonne ei minun mielestä saanut vielä omia vaatteita painotettavaksi, että pitää ostaa nimenomaan heiltä ne vaatteet. Tässä tulee sitten 2 tämmöistä vanhaa kerrostaloa, mitkä on vissiin Kuopion ihan ensimmäiset kerrostalot ollut. Nämä on ihan hienot kyllä. Siellä on joulukuusi vielä helmikuussa. No, eihän se mitään haittaa. Ainut miinus ihmettelen näissä kerrostaloissa on tämä, että on tämmöisen mäen päälle tehty, että ei ole vanhoille ihmisille mitenkään hirmu käytännöllinen näitä rappusia nousta tuonne. Ja no parkkipaikkoja ei tietenkään ole paljon, ei ole ollut siihen aikaan autoja vielä ihmisillä. Tosiaan tuo punainen talo ja sitten tuossa on tuo vaalea toinen. Ja tässä näkyy nyt muuten uutta, tuolla matkakeskus, matkahuolto, juna-asema ja sitten nuo uudet kerrostalot niin näkyy tässä nyt vanhan vieressä. Kumpiko on hienompi sinun mielestä? Nuo uudet talot vai tämmönen vanha tyyli? No tuo esteettömyys on kyllä noissa uusissa niin huomioitu, että sitä ei ole näissä vanhoissa taloissa ajateltu ollenkaan. Mutta noissa on paljon asuntoja, noissa on pyöreästi 90 asuntoa yhdessä talossa. Ja asunnot on varmasti ihan hienoja. Kyllä. Aha. Just kerkkee vaihtua, valo odotellaan. Tuosta jatketaan tuon sillan ali. Ja tuokin silta semmonen murheen kryyni ollut, kun siinä on rakennusvirhe tuo betoni, niin on halkeillut. Että pitääkö se tehdä uudestaan koko silta sen takia. No niin, nyt ollaan tämmöisellä kohdalla. Siinä lukee Väinölänniemi ja tuolla näkyy satamaa tuolla taustalla. No niin, otetaanpas tästä vähän sightseeingia. Siinä on ravintola, missä ei ole tullut vielä käytyä. Vuoksilaiva. Toinen ravintola. Hotellilaiva Vuoksi.
hammaslääkäriklinikka. Vähän ilmasta mainosta tässä. Niin, kyllä tuolla näkyy olevan porukkaa tuolla jäällä. Mutta ei ole vielä. Tähän tulee yleensä semmonen luistelurataa jossain vaiheessa. Menee tässä. Se taisi olla kuin 7 kilometriä se lenkki. Viime talvena kävin sen luistelemassa. Ei ole vielä. Vai onko siinä nyt se rata? Tosta oikein ota selvää. On tuolla jotain kylttejä ja keppejä pystyssä. Oisko se jo tuossa? Vähän on tuolla kyllä tuommoiset penkit luistinten laittamista varten. Jaa, saattaahan se kyllä olla jo tuossa. On tuota lunta sillä tavalla, että ei erota, onko tuossa joku selkeä rataa, mutta taitaa se olla. Joo. Tälläkin on pari baaria. Onko tässä 3 eri baaria? Ei kun 4. Yhdessä laivassa on myös. Tuossa on kahvilalaiva. Joo, niin tuossa on 1 baari. Tässä on toinen. Kävelläänpäs täältä ihan vähän jäiseltä näyttää kyllä nyt täällä tämä homma, mutta kävelläänpäs täältä huvikseen. Ei oo hiekotettu täältä. Mutta ei se mitään. Niin tuossa laivassa missä on nomastot, niin siellä on baari. Ainakin välillä on ollut. Niin siinä oli 3 ja sitten tuo rakennus tuolla, niin siellä on myös baari. Siinä on näköjään joku kattoremontti. Kohan siinä olisi vai mikä. Sitten tuossa on pikkuinen leikkipuisto. Ihan kivaa. Oli albatrossi. Niin ja sittenhän täällä on se sauna. Saunahomma. Luotokohan sen nimi nyt oli tuolla ihan perällä. Sille rakennettiin ihan semmonen, onpas nyt muuten jäistä tässä. Pitää vähän katsoa mihinkä kävelee. Joo, tuolla niin. Tähän on ihan tehty tämmönen keinotekoinen, miksikä tuota nyt sanotaan, tuommoinen lisäosa tuohon järven päälle. Mulla on muuten videonpätkä, kun pyörähin tässä baarissa, niin lonkerolla. Mulla on Reinon kahvikanava myös erikseen, niin siellä on myös joitakin tuommoisia illanviettopätkiä. Sitten tuo on kyllä kesällä, se on mukava paikka. Tuossa istua tuossa järvimaisema taustalla, niin erittäin mukavaa. Tuolla on tosiaan luoto. Kai se oli sen niminen. Ja tuo on vähän semmonen, että onko hieno vai minkälainen, mutta kyllä sitä on kehuttu, että sisältäpäin ainakin on hyvä. Joo, tässä ei ole mitään venneitä sen kummemmin. Puijon torni näkyy tuolla. Nämä on muuten uusia taloja tässä, ihan nämä kaikki. On tehty tuohon, ne on ihan järven tuossa veden päällä osa noista taloista. Täällä tuulee todella paljon tällä hetkellä, niin en tiedä kuuluuko puhe ollenkaan. Tuulipäivä ja harmaa päivä. Toisaalta se hyvä puoli, että aika rauhassa saa kävellä. On tämmönen vähän huonompi keli.
tosin olin tuossa äsken yhden toisen tubettajan haastattelussakin vähän aikaa. Sattui tunnistamaan minut, niin ajattelin, että no mikä siinä rupatellaan vähän aikaa. Ihan kiva rupattelu. No niin, eli tässä tulee nyt tämä saunahomma. Kyllä kai tästä pääsee uimaankin. Luulisi, että kyllä kai se nyt tämmöiseen kuuluu, että järveen pääsee uimaan. Ei näy täällä mitään avantoa hommaa, mutta tämä on vähän tämmönen tyyli tässä, että näyttää vähän niin kuin olisi keskeneräinen tämä rakennus. Semmonen niin keskeneräiseksi jäänyt, mutta kyllä kai tämä on hyvä. Kyllä täällä ihmisiä käy paljon ja ketkä käy, niin on kehunut, että hyvä. Kai täällä on ruokaakin ja mitä kaikkea muuta täällä nyt on sitten saatavilla. Sitten tuolla on vielä toinen tuommoinen lisäosa rakennus, mikähän lie. Mutta joo, tässä näkyy ihan kivasti vähän tätä kaupunkia muutenkin täältä. No niin, mutta semmonen sightseeing-video. Tällä kertaa lenkki on kestänyt nyt 1,5 tuntia tähän asti, niin tulee semmonen 3 tuntia nyt kun kävelen tästä takaisin kotiin. Mutta videon päätän nyt tässä vaiheessa tähän. Kiitos kun katsoit ja laita kanavan seurantaan ja